Ja tervetuloa kanavalleni. Tässä videossa mä kerron vesipaastosta ja omista kokemuksista 5 vuorokauden ja 7 vuorokauden mittaisista vesipaastoista, jotka on tänä vuonna tehnyt. Ja ehkä haluaisin semmoisena summauksena kertoa, miksi vesipaasto on mun mielestä aivan lyömätön työkalu hyvinvoinnin rakentamiseen, on se, että keho toimii niin kuin kokonaisuutena. Ja silloin kun meille tulee joku ongelma siellä kehossa, niin me ei välttämättä tiedetä, mitä sen aiheuttaa, eikä ne lääkäritkään välttämättä tiedä sitä tarkkaan. Erityisesti tämmöisissä vähän kompleksisemmissa, esimerkiksi tulehduksellisissa sairauksissa, ihottumissa ja muissa, joku väsymys, selittämätön tai joku pääkipukin, niin ei oikein tiedetä, mistä se tarkkaan ottaen saattaa johtua. Tai suolistosairaudet on hyvä esimerkki. Saatikaan, että niihin on vaikea löytää parannuskeinoa, joka toimisi, kun ei tiedetä ihan tarkkaan, mikä se juurisyy siellä on. Niin me pystytään lääkkeillä ja muilla hoitamaan niitä, ja elintapamuutoksilla pystytään hoitamaan monesti ehkä oireita, mutta paasto on sellainen, joka menee sinne juurisyyhyn, sen mikä on aiheuttanut sen meidän sairauden. Ja ihmisen keho on viisaampi kuin kaikki lääkärit yhteensä, jos nyt näin voi sanoa, ja mun oma mieleni mukaan lukien. Eli mun keho tietää, mikä sen on aiheuttanut. Ja kun mä menen paastoon, niin mun keho lähtee korjaamaan niitä juurisyitä. Ja ne asiat, mitä paastossa saadaan, jos on vesipaasto, ei mehupaasto, ja tehdään paasto, jossa ei ole mitään kaloreita, niin silloin siellä käynnistyy semmoisia äärimmäisen hienoja juttuja kuin autofagia, josta kerron sitten videolla enemmän. Siellä rupeaa muodostumaan uusia kantasoluja, mikä on ihan mieletöntä meidän teini- ja kasvuiän jälkeen, että me pystytään tekemään uusia, isoja määriä uusia kantasoluja, jotka sitten rakentaa sitä kehoa uudelleen. Eli suuria puhdistus- ja uudelleenrakennusprojekteja käynnistyy paaston aikana. Eli kun mä ja lääkärit, me ei voida tarkkaan tietää, että mikä mua vaivaa, mutta keho tietää ja mä annan sen hoitaa ne ongelmat. Ja mä vähän niin kuin pysyn poissa tieltä. Ja yhdellä vesipaastolla harvemmin isompia ongelmia varsinkaan saadaan poistettua, mutta paastoaminen onkin sellaista, mitä lääkärit neuvoo, jotka käyttää paastoa sitten potilaiden kanssa. Useammin toistaa sitä paastoa. Tekee vaikka 3-4 kertaa vuodessa, ihan mihin oma fysiikka ja oma rasvaprosentti kestää, ettei laihdu liikaa tietenkään, niin toistaa paastoa. Aloittaa 24 tunnin paastoista, ensin totuttelee siihen ja sitten rupeaa tekemään 48 tunnin paastoa ja sitten 3 päivän paastoa ja pikkuhiljaa pääsee 5 päivän paastoon tai 7 päivän paastoon ja jotkut tekee enemmänkin. Mulle se 7 päivän vesipaasto on ollut oikein semmoinen kivan tuntunen paketti. Ja niitä mä toistan sitten joitain kertoja vuodessa, niin mä oon huomannut, että paasto paastolta mä oon päässyt jotenkin syvemmin siihen parantumiseen käsiksi. Tämä video on paastosta. Ja seuraava video sitten tämän jälkeen ilmestyy tämän viimeisimmän paaston vaikutuksista, että mitä mä oon alkanut huomaamaan nyt, kun paastosta on kulunut 4 päivää vasta. Ja jotta saat nämä kaikki videot, joita nyt jatkossa tulee, sekä paastosta että myös henkisemmistä asioista, ja sitten mä ajattelin just jakaa mun mielettömän salaisuuteni, millä mä teen kasvisruuista aina hyvänmakuisia. Yksinkertainen salaisuus, mä teen siitä videon. Jotta saat nämä kaikki videot, niin käy painaa sieltä alhaalta se seuraa-nappi ja sen vieressä se hälytyskellon kuva, niin se tarkoittaa, että kun uusi video tulee, niin sä saat sähköpostiin ilmoituksen, että on tullut video ja pääset suoraan siitä linkistä katsomaan. Ei muuta kuin nauti ja ihana, että sua kiinnostaa vesipaasto. Ja sanon sen vielä, että tää on semmoinen yhteinen oppimisprosessi. Eli mä oon kokemus. En ole kokemusasiantuntija. Mä tiedän, mitä mä oon kokenut, mutta mä en ole paaston asiantuntija. Jos haluat paastosta semmoista oikein kunnon tietoa sitten, ja toivottavasti haluatkin, jos itse paastot, niin älä missään nimessä käytä tätä mun videota ainoana lähteenä, vaan lähdet selvittämään asioita. Eli opitaan yhdessä, täsmennetään tietoa yhdessä. Ja tämä video kertoo siitä, mitä mä oon oppinut ja mitä mä oon kokenut. Toivottavasti nautit. Tämä on video vesipaastosta. Tuo mystisen kuuloinen, lähes kiduktukselta kuulostava syömättömyyden tauko ihmisen elämässä. Mä oon tänä vuonna 2019 löytänyt vesipaastot oikein kunnolla
Ja tehdessäni niitä on saanut valtavasti kysymyksiä ihmisiltä, joihin haluan vastata tämän yhden videon aikana mahdollisimman napakasti ja lyhyesti. Kaikkiin näihin ja moniin muihin kysymyksiin vastaan tämän videon aikana, eli jää katsomaan, jos tämä on sua kiehtova uusi asia. Ihan ekaksi haluan sanoa, että tämä ei ole mikään neuvo ja ohje sinulle, miten sinun pitää paastota. Päinvastoin tämän videon tarkoitus on ainoastaan kertoa mun oma kokemus, se mitä minä tiedän, ja sen on tarkoitus toimia inspiraationa sinulle, että sä lähdet itse selvittämään lisää paastosta. Mä en voi ottaa vastuuta kenenkään terveydestä tai siitä, miten sinä paastoat ja minkälaisia vaikutuksia sillä on sinulle. Paasto, käytännössä vesipaasto, tarkoittaa vaan sitä, että ei syödä, juodaan vettä. Okei, kuulostaa hirveän simppeliltä. Mutta paastossa on paljon asioita, jotka pitää ottaa huomioon, jotta se on tehty niin, että se tukee sun terveyttä eikä aiheuta mitään riskitiloja. Ja kaikki, joilla on mitään terveydellisiä rasitteita, niin pitää olla vähän tarkempi sitten myöskin sen paaston kanssa. Paasto ei välttämättä sovi ihan kaikille. Ensimmäisenä tulee mieleen ihan, jos on diabetes, kaikki ne lääkitykset, jotka siihen kuuluu. Jos sulla on mitään muita lääkityksiä muihin sairauksiin, nämä täytyy kaikki ehdottomasti keskustella oman lääkärin kanssa, että pystyykö paastoamaan. Ja tärkeä pointti on myös, koska paaston aikana meidän elimistö polttaa rasvaa ja rasvasta lähtee toksiinit liikkeelle ja ne menee meidän verenkiertoon, niin jos olet raskaana tai imetät tai osa imetät, niin et missään nimessä voi paastota. Sä et halua, että sun elimistö menee puhdistusliekeille, koska muuten ne kaikki myrkyt menee sinne supauvaan. Eli täytyy nyt sitten valitettavasti vaan rauhassa odottaa siihen, että vauvalla on omat sinusta riippumattomat ruuat ja sitten voit puhdistaa. Mutta jos suunnittelet raskautta, niin mikään ei olisi sille lapselle niin ihanaa kuin se, että teet sen vesipaaston hyvissä ajoin ennen raskaaksi suunnittelua ja toistuvasti, jos raskaaksi tuleminen kestää, koska sitä kautta sä poistat muun muassa raskasmetalleja ja muita myrkkyjä, jotka sitten raskauden aikana valahtaa sinne lapseen. Mutta silloin sun täytyy ehdottomasti muistaa sen sun paaston aikana käyttää niitä jotain bindereita, eli sitoja, aktiivihiiltä ja savea, jotta ne oikeasti poistuu susta ne toksiinit. Toinen asia on se, että jos sun rasvaprosentti on hirveän alhainen, niin paasto ei valitettavasti sovi silloin sinulle. Eli silloin pitäisi ensin kerätä sitä rasvaa. Tämä on sellainen asia, joka mullakin on ollut vähän, että mä oon aina ollut tämmöinen vähän lihainen, vähän rasvainen ihminen, niin mä en voi vetää mitään älyttömän pitkiä paastoja, koska mä en kuitenkaan halua ihan kuihduttaa itseäni, sekään ei ole terveellistä, vaikka esimerkiksi hormonitoiminnon kautta. Toki paaston jälkeen sitten aina kerätään sitä rasvaa, että päästään takaisin siihen painoon, minkä haluaa. Mutta tosiaan, joo, disclaimeri. En ole lääkäri, en ole edes terveydenhoitaja, en tiedä mitään terveydestä niin sanotusti virallisesti. Olen ainoastaan perehtynyt paastoon satojen tuntien ajan erilaisten asiantuntijoiden kautta, joten en voi antaa sinulle mitään neuvoja enkä suosituksia. Tämä on ainoastaan tarkoitus jakaa mun omaa kokemusta ja sinä otat vastuun omasta terveydestä ja paastotessasi. Sanoisin, että yli 24 tuntia, jos paastoo, niin yleinen ohje on, että silloin pitäisi jutella lääkärin kanssa. Miksi sä paastot? Miksi et sä syö? Syöt vaan vettä, mikä juttu? Mutta sä tapat itses, toi ei ole normaalia, sä näet. Ei. Paasto on yksi luonnollisimpia tapoja pitää huolta terveydestä. Se on alun alkaen kuulunut ihmisen fysiologiaan, syömättömyys. Meillä ei ollut K-kauppaa ja S-markettia tuhansia vuosia sitten. Meillä ei ollut viljapeltoja, meillä ei ollut karjaa, jota me pidettiin jossain laitoksissa. Ihminen käveli aroilla, oli monta päivää syömättä, joi vettä, sitten se sai metsästettyä jotain, sitten syötiin, mässättiin, syötiin paljon, taas käveltiin, oltiin ilman ruokaa, kituutettiin pienellä määrällä, löydettiin ehkä jotain pähkinöitä ja vähän marjoja. Eli tämmöiset kolme kautta, syömättömyys, kunnon mässäily ja kituuttaminen, on semmoisia, mitä ihminen on tuhansia vuosia tehnyt.
joten meidän fysiologia on kehittynyt siihen. Se, miten me eletään tänä päivänä, että meillä on kauppa, mistä me voidaan koko ajan hakea ruokaa, ja ihmisen elimistö käytännössä sulattaa kellon ympäri koko ajan ruokaa, se on hyvin epäluonnollista ihmisille, ja on varmasti taustalla siinä, minkä takia meillä on niin paljon sairauksia. Paaston aikana ihmisen keho tyhjenee, ja kaikki se energia, minkä se normaalisti käyttää ruoansulatukseen, onkin yllättäen käytettävissä johonkin muuhun. Ja keho käyttää sen puhdistautumiseen. Se alkaa rakentamaan itselleen terveempää, nuorempaa, parempaa kehoa. Ja nyt te kaikki, jotka syötte 5-6 kertaa päivässä, jos te syötte viimeisen kerran 8 tai 7 illallisesti, katsotte telkkuun ja teette vielä jonkun pikku leivän tai syötte vähän popparia tai vedät vielä pari pähkinää ennen kuin menet nukkumaan kello 11 ja heräät 7 aamulla. Eli jos se ei mene yli 12 tuntia, sä syöt taas, niin käytännössä sun suolisto ei koskaan tyhjä ja sulla ei koskaan lopu ruoansulatus. Paastosta on lukemattomia hyötyjä ja sitä käytetäänkin jopa sairaaloissa hoitomuotona, ihan syövässä, diabeteksessäkin lääkärin valvonnan alaisuudessa, monenlaisissa autoimmuunisairauksissa. Suomessa sitä ei hirveästi käytetä, on kuullut kyllä, että kemoterapian hoidossa on yhtenä suosituksena ainakin jotkut saaneet, että paastoisivat sitä ennen, koska se lisää valkosolutuotantoa heti kemoterapian jälkeen. Valkosolujen määrä voi nousta jopa takaisin normaalille tasolle hyvin pian sen jälkeen. Eli paastosta on hyvin monenlaisia hyötyjä. Jos sulla on joku oma sairaus, niin ehdottomasti heitä Googleen hakusanoja ja englannin kielellä, koska Suomessa ei vaan näistä tiedetä vielä mitään. Niin englanninkielisestä lähteistä löytyy. Katsot esimerkiksi PubMed ja sitten hakusanoiksi ne omat sairaudet ja sitten vaikka Google Translatorin avulla katsot, minkälaista tutkimusta siitä on tehty. Syitä, miksi itse, ne hyödyt, joita itse eniten haen paastolla, on suoliston hyvinvointi ja sitten mulla on ollut semmoista mystistä ihottumaa, joka on varmaan liittynyt siihen suolistoon sitten aikoinaan, niin ihan se on ollut myös semmoisena yhtenä syynä. Ja tietenkin 52-vuotiaana ei yhtään haittaa sekään, että paasto on yksi parhaimpia anti-aging-työkaluja. Ja mä kerron sitten vähän myöhemmin, miksi se liittyy siihen, mitä se elimistö tekee paaston aikana. Nämä on hyötyjä. Ja sitten tietysti yksi iso on se, että miten paasto vaikuttaa meidän insuliinitasoihin ja insuliiniherkkyyden kasvamiseen. Lisäksi mä oon päässyt monista riippuvuuksista paaston aikana, sokeririippuvuudesta, kofeiiniriippuvuudesta, raakasuklaariippuvuudesta. Ai niin, ja tietenkin unohdin sanoa, että tosi moni käyttää paastoa painon pudotukseen, se kun ei nyt ollut se oma juttu, kun se on enemmän niin kuin riski, että kun multa tippuu se paino, mutta painon pudotukseenhan se on aivan hieno keino. Ihmiset, jotka syö hyvin perinteistä ruokavaliota, joka rakentuu vahvasti hiilihydraateille, eli leivälle, pastalle, riisille, perunalle, sokeripitoisille jutuille, niin nämä ihmiset, kun lähtee paastoamaan, niin he kärsii. Eli heillä on niin paljon sitä glukoosia siellä, ja se koko se elimistö on tottunut vain polttamaan sokeria, että se menee täysin tolalleen, kun se ei yhtäkkiä saa nopeasti käyttöön otettavaa glukoosia käyttöönsä. Joten ensimmäinen vinkki on, että ennen paastoa muutat ruokavaliotasi jo. Rupeat karsimaan hiilihydraatteja pois, rupeat syömään enemmän rasvaa. Mä sanoin, että mä en anna mitään neuvoja, mutta siis nämä on näitä mun omia kokemuksia, mitkä on auttanut ja mitä on siis lukenut ihan kirjallisuudesta ja muualta. Mutta teet toki sen mukaan, mitkä omat kolesteroliarvit on ja niin edelleen. Omat arvoni olen saanut alas syömällä rasvaa, kun syö hyvää rasvaa. Eli esimerkiksi käyttämällä hyvälaatuista oliiviöljyä, hyvää luomuvoita mielellään ulkona, vapaana olevien lehmien maidosta tehtyä voita, syömällä hyvälaatuisia juustoja, vaikka vuohenjuustoa,
ehdottomasti kookosöljyä. Eli rupeat antaa sille keholle rasvaa. Jos syöt tosiaan lihaa, niin syö rasvasta lihaa, ei mitään kanaa. Jotta se keho rupeaa ottaa vastaan rasvaa. Sen täytyy oppia käyttää rasvaa energian lähteenä, koska paaston aikana se on ainut, mitä se saa ravinnoksi. Ja se rasva, jota se silloin syö, on tämä rasva. Tämä rasva. Se, mikä sun kehoon on jo varastoitunut. Sitä sun keho alkaa syömään paaston aikana. Eli sitä koulutetaan ennen paastoa syömään ja käyttämään rasvaa ravinnon lähteenä. Karsitaan hiilihydraatteja ja sokereita pois ruokavaliosta. Ja pari päivää, mielellään 3-4 päivää ennen paastoa, söisin hyvin jo vähän silleen kevyemmin, hyvin ravinnepitoista ruokaa. Esimerkiksi itse syön luomunaudan maksaa ja porun vasan maksaa. Eli mä söin ennen paastoa näitä. Mä söin vapaana kasvaneiden kanojen munia. Mä söin todella paljon vihreätä pinaattia, lehtikaalia. Jos olisi kesä, mä söisin ehdottomasti voikukkaa, nokkosta. Ja näitä vihreitä ja ituja. Näitä sen takia, että me saadaan tärkeitä elektrolyyttejä, jotka sitten paaston aikana pikkuhiljaa katoaa sieltä elimistöstä. Eli magneesiumia, kaaliumia ja onko se soodium suomeksi, mä kaikki luen englanniksi. Anyway, eli paljon vihreitä tankkaat. Ja paljon tarkoittaa semmoista tämmöistä saavillista pelkästään vihreitä. Siihen päälle mä oon itse laittanut 3-4 ruokalusikallista oliiviöljyä. Paljon suolaa, koska suola on yksi se, jota me sitten tarvitaan paaston aikana. Vihermehuja voi tankata. Tosin niitä, jos paljon tankkaa, niin se on sitten taas hiilareita, eli hedelmäsokeria. Eli käytännössä täytät ravinteilla kehosi niin pitkälle kuin pystyt. Jätät kaikki roskaruuat pois. Ne nyt kannattaisi jättää muutenkin pois. Valmistat itse ruoan. Teet kasvissosekeittoja. Voit juoda luulientä, vaikka biomedin luulientä. Mä join myös biomedin vehnänorasmehua, niitä jääkuutioita. Eli mä tankkasin sitä kehoa näin. Ja tällä kertaa, kun mä tein mun paaston tällä tavalla, mä voin aivan täydellisesti koko paaston ajan. Sen 7 päivän vesipaaston aikana se lähti vähän vahingoskäyntiin. Mulla oli tarkoitus tehdä vaan 24 tunnin paasto. Mutta se tuntui niin hyvältä, että mä jatkoin. Niin sitten se 7 päivän aikana mun ravinnevarat alkoi olla jo vähän niin kuin kiikun kaakun siellä. Se alkoi tuntua ehkä mun olossa ja siinä oli muitakin tekijöitä, mikä ei ollut optimaalista, koska mä en ollut valmistautunut siihen paastoon. Toinen asia, millä on hyvä treenata sitä kehoa paastoon ja siihen, että se keho oppii käyttämään sitä omaa rasvaa, ravintoainon aineena sitten paaston aikana, jotta ei tule väsähtämistä, niin on pätkäpaastoilu. Siitä sun kannattaa hakea erikseen tietoa. Tästä tulee muuten 1 000 000 minuutin video. Pätkäpaasto tarkoittaa lyhyesti sitä, että 24 tunnin aikana, eli sun vuorokauden aikana, sä pidät mahdollisimman pitkän ajan, jolloin sä et syö. Eli sä et syökään 6 jälkeen enää illalla. Sä syöt 6 viimeisen, sä käyt 10 nukkuun, sä oot ollut jo 4 tuntia syömättä, sä nukut aamuun ja sä syöt seuraavan kerran 10. Siitä tulee jo 12 tuntia 6 plus 4, sit tulee 16 tuntia syömättömyyttä, täyttä syömättömyyttä. Silloin saa ainoastaan juoda vettä tai ehkä jotain teetä, ei hedelmäteetä. Ja niihin ei saa laittaa mitään hunajaa eikä sokeria. Eli ei mitään ravinteita sille keholle. Ja itse vedin ennen yhtään näistä vesipaastoista monta viikkoa tällä tavalla pätkäpaastoillen, mikä varmaan teki siitä mun paastokokemuksesta hyvin miellyttävän. Mun keho oli oppinut olemaan ilman ruokaa, se oli oppinut alkaa polttamaan rasvaa. Eli perehdy pätkäpaastoon, noudata sitä joitain viikkoja, sen jälkeen teet tämän noin 3-4 päivän laskeutumisen paastoon, tarkoittaa, että tankkaa todella ravinnepitoista ruokaa ja näitä elektrolyyttejä. Ja sitten alkaa paastopäivä 1. Sitten alkaa se jännittävä hetki, kun paasto alkaa. Eli mitä vesipaaston aikana saa nauttia? Tämä on tämä ikuisuus. Netti on täynnä YouTube-videoita, asiantuntijoita.
voinko ottaa omenaviinietikkaa, voinko syödä suolaa, voinko tankata elektrolyyttijauheita, voinko juoda kahvia, saako siihen laittaa maitoa ja niin edelleen. Jos olet ihan natsi vesipaaston suhteen, niin kuin itse tykkään olla, niin se on vettä ja suolaa. Ekan paaston aikana mä otin ihan minimaalisesti ehkä 2 kertaa sen 7 päivän aikana suolaa, koska mä en ollut ihan varma, miten se vaikuttaa. Tämän paaston aikana mä otin päivittäin vähän hyvänlaatuista suolaa, merisuolaa tai ruususuolaa. Merisuolaa muistaakseni vielä parempi paaston aikana. Kuinka paljon sitä vettä sitten juodaan? Jotkut sanoo, että sitä pitää sitten juoda tosi paljon, että sun pitää juoda, että se huuhtoo ja puhdistaa sua just, koska kaikki myrkytkin lähtee liikkeelle. Jos sä juot paljon vettä ja juot väkisin vettä, tapahtuu yksi negatiivinen asia. Se huuhtoo nimenomaan niitä elektrolyyttejä nopeutetustahdissa pois. Paras ohje, minkä mä oon saanut muutamaltakin lääkäriltä, jotka on perehtyneet paastoon maailmalla, on sanonut, että juo kun janottaa. Ihan loistava. Miksi tätä täytyy oikeasti miettiä sen enempää? Miksi mun täytyisi kuunnella jonkun muun neuvon, että juo paljon tai älä juo tai juo kun janottaa? Se keho kyllä kertoo. Meidän pitää oppia pikkuhiljaa luottamaan näihin kehoihin. Ja paasto on tietenkin yksi semmoinen, mikä opettaa sut luottamaan sun omaan kehoon voimakkaasti. Eli kuinka paljon mä juon paastoaikana? Ei aavistustakaan. Mulla on tämmönen vesikannu, mulla on vesifiltteri mun hanassa, jossa mä filtteröin veden. Ja sen lisäksi mä haen lähteestä vettä, jonka mä nykyään myös vedän yhden semmoisen filtterin läpi paaston aikana, jotta mun kehoon ei tule yhtään mitään ulkopuolista rasitetta enää puhdistettavaksi. Sen lisäksi mä otan 2 kertaa päivässä sitä suolaa, ehkä yhteensä 2 sellaista teelusikallista. Mutta tämän suhteen älä missään nimessä ota multa neuvoa, koska ton suolan määrän ja no sen suhteen mä en ole mitenkään sen kummemmin perehtynyt. Mulla on sieltä täältä tarttunut tollaista mieleen, mä oon vähän testaillut, niin se on ollut mulle sopiva. Jos olet pätkäpaastoillut ja tehnyt hyvän pikku laskeutumisen paastoon, ensimmäisenä päivänä usein ihmisillä tulee nälkä, jos he aloittaa sen aamusta sen paaston, niin illallisaikaan, on se sitten 5, 6, 7, niin silloin tulee kauhean nälkä. Ja koska tietää, kun itse ollut 7 päivää syömättä, niin ei se ole se keho, joka on nääntymässä, se on tää. Sun mieli on tottunut syömään. Niin sit vaan taistelee sen läpi. Ja paaston aikana muutenkin kannattaa nukkua niin paljon kuin pystyy. Eli mä oon mennyt sitten nukkumaan vaikka. Yrittänyt päästä vähän aikaisemmin sänkyyn, jos on kova nälkä silloin ekana päivänä. Ja nukkunut sen nälän yli. Mä oon pystynyt paaston aikana aina nukkumaan. Mä nukun kuin tukki. Mulla on Oura-sormus, joka tekee dataa mun nukkumisesta. Niin mä en koskaan nuku niin hyvin kuin paaston aikana. Mun syvän unen määrä on 2 tuntia, mikä on tosi hyvä tämän ikäiselle ihmiselle, ja syvän unen aikanaan ihmisen elimistö korjaa itseään nimenomaisesti sitä fysiikkaa, niin se kertoo siitä, että siellä on valtavat korjausmekanismit käynnissä ja se tarvii sitä syvää unta sitä varten. Eli varatkaa aikaa lepoon paaston aikana, muuten paasto loppuu kyllä kuin seinään. Paasto kannattaa monesti aloittaa semmoisena päivänä, että katsoo, että se ensimmäinen päivä voi olla vielä vaikka perjantai-työpäivä, ihan fine, mutta aloittaa perjantai-aamusta, jos sulla on normi lauantai-sunnuntai töistä vapaata. Mä ajoittaisin ne paastopäiviksi 2 ja 3, koska ne on perinteisesti vaikeimmat. Ja 4. päivänä alkaa se kirkkaus tulla sieltä ja silloin sä palaat jo töihin. Ja sit sä voisit vaikka olla sen koko viikon syömättä, jos paasto sopii sulle. Eli sellainen on ensimmäinen päivä, vettä ja suolaa ja pitkää hermoa läheisiltä. 2. päivänä ei ole odotettavissa vielä mun mielestä niin kuin paaston hyötyjen kannalta mitään muuta ihmeellistä kuin, että se suolisto on tyhjentynyt nyt ja suolisto pääsee korjaamaan itseään. Kannattaako paaston aikana tehdä suolihuhteluita? Ekan paaston aikana en juurikaan tehnyt kuin ihan lopussa. Tämän paaston aikana tein myös kahvienemoita, ihan kokeilin. Kyllä vissiin kannattaa siinä alussa. Kyllähän se nyt auttaa vähän tyhjentämään sitä suolistoa nopeammin.
riippuu millainen ruokavalio, erityisesti jos olet syönyt jotain teollisesti tuotettua teholihaa koko elämässä, niin huuhtelisin suolta, koska sieltä voi tulla vaikka minkälaista mörköä sitten ulos. Toisen päivän aikana glukoositasot laskee jonkin verran, kun on itse mitannut, mutta ei vielä merkittävästi esimerkiksi, että saataisiin niitä suuria paaston puhdistushyötyjä. Toisena päivänä voi olla vähän pääkipua ja muuta. Ja nyt me päästäänkin tärkeään asiaan. Asia, jonka tämän toisen paaston aikana tein paremmin kuin ekan, minkä takia mulla ei ollut minkäänlaista pääkipua tämän toisen paaston aikana. Pääkipuhan johtuu siitä, että ne myrkyt lähtee, kun sun rasva alkaa palamaan, niin meidän kaikki toksiinithan varastoituu rasvaan. Ympäristömyrkyt, kaikki kemikaalit meidän ruuasta, meidän ihon kautta tulevat ja kaikki muut, no meidän rasvassa. Ja kun se keho polttaa rasvaa, niin ne vapautuu sieltä. Ja nyt, jos et sä sidon niitä millään, kun on siellä verenkierrossa, niin ne lähtee uudelleen kiertämään. Ja ne menee uuteen paikkaan. Eli aina pitäisi paaston aikana käyttää jonkunlaisia bindereita, eli sitojia, aktivoitu hiili on yksi tässä ostettu luonnontuotekaupoista, savi on toinen, ne sitoo vähän erilaisiakin aineita, eli käyttäisin ehkä niitä molempia, googlaile ja tutki. Mä oon itse Jenkeistä tilannut semmoisen Bind-nimisen tuotteen, joka sitoo todella tehokkaasti sellaisia kapseleita, joissa on myös tämmöistä niin kuin medical grade aktivoitua hiiltä. Niitä kapseleita ottanut sitten kahdesti päivässä, joten kaikki myrkyt, jotka mun elimistössä vapautuu, niin ne siellä suolistossa sitoutuu ja ne tulee ulos. Eli toisen päivän aikana, jos nyt muuten teet sitten, niin varmaan voi olla sellaista pääkipua, voi olla todella, todella kurja olo. Eli paljon lepoa, mutta sen verran sanoisin, että jonkun verran pitää liikkua. Eli metsäkävely olisi mun mielestä ihan paras, mitä ihminen voi tehdä. Metsä hoitaa, rauhoittaa, maadottaa. Jos pystyt ottaa kengät pois ja pitää jalat maassa, niin se tasapainottaa sun kehoa jo todella paljon ihan tutkimustenkin mukaan. Ei ole mitään hippiä höpinää. Ja happea sä tarvit, koska se on sitä solujen aineenvaihduntaa. Ja nyt se on niin kuin hirveä show siellä menossa. Sun pitäisi saada paljon hyvälaatuista happea. Eli rauhallista kävelyä metsässä, luonnossa ja sitten muuten makaamista. Rauhallisen musiikin kuuntelua, ehkä vähän kirjaa. Jos pystyt meditoimaan, fine. Ei mitään liian stimuloivaa. Ja pyydä tukea lähipiiriltä ja kerro, että paastoot. Ne antaa sulle vähän rauhaa ja tilaa. Kolmannen päivän kohdalla ihmiset törmää yleensä vähän erilaiseen seinään. Moni lopettaa kolmannen päivän jälkeen ja kolmen päivän vesipaasto on jo todella, todella hyvä suoritus. Sä oot opettanut sen kehon käyttämään rasvaa silloin ravintoaineena. Sä oot opettanut sun kehon insuliinin käyttöä paljon terveellisemmäksi. Sun suolisto on päässyt tyhjentymään, korjaamaan itseään. Sulta on lähtenyt toksiineja liikkeelle ja ulos, jos sä oot hoitanut niiden sitomiseen hyvin. Eli kolmen päivän vesipaasto on jo aivan loistava. Ja niitäkin varmaan itse saatan tehdä. Aina välillä me mietin, että mä teen kolme päivän vesipaastoon, mutta kun sit se kolme päivää on se kaikista vaikein, niin kun mä oon päässyt sen, mä ajattelin, että mä teen pari vielä. Koska sieltä tulee sitten semmoinen kuin autofagia, joka on semmoinen paaston paras helmi, jota mä itse metsästän aina. Siitä lisää kohta. Mutta kolmannen päivän kohdalla esimerkiksi, kun katsoin itse mun mittarilukemat, mitta on tosiaan näillä verestä, sormenpäästä, näitä ketoaineita ja glukoosia, niin kolmannen päivän kohdalla mun glukoosi oli 3,4 ja mun ketoaineet oli 4,6. Eli koska mulla on takana niin kuin tämmöinen ketogeeninen ruokavalio, niin mä olin tässä vaiheessa päässyt jo toisen päivän lopulla itse asiassa niin autofagia-vaiheeseen. Autofagia käynnistyy tutkimusten mukaan silloin, kun ketoaineiden määrä on korkeampi kuin glukoosin määrä. Eli jos glukoosi on 3,4, keton pitää olla enemmän kuin 3,4. Silloin autofagia käynnistyy. Silloin testeissä, siis ihan ihmiskokeissa, on havaittu, että syöpää kasvaimet lähtee pienenemään. Eli se keho alkaa syödä myös niitä. Se on autofagia. Mä puhun siitä ihan oman pätkän erikseen. Eli kolmannen päivän jälkeen yleensä, kolmannen päivän tietämillä,
riippuen paljon sulla on sitä hiilihydraattiglukoosia siellä elimistössä noin yleisesti, niin saatat vähän vihdoin päästä kiinni paaston superherkkuun eli autofagiaan. Joskus kolmannen päivän kohdalla mun on täällä kummallakin kerralla itsellä sekä kahdella mun ystävällä, jotka on tehnyt vesipaaston, niin meillä on tullut kaikilla pahoinvointi. Valtava tämmönen ihan pahoinvointi, että mulla ekalla kerralla mun lensi ihan yrjä ja mun ystävällä lensi yrjä. Yksi selvis just ottamalla tosi paljon suolaa. Pääsi siltä siellä yli. Ekan vesipaaston aikana mä jouduin ottaa hörpyn luulientä siinä kohtaa, koska mä olin todella huono. Mä oksettiin ihan hirveästi ja tuntui, että siellä loppui ollenkaan. Tällainen pieni määrä luulientä palautti sen välittömästi ja sitten se vesipaasto jatkui siitä. Ja vihdoin koittaa paastopäivä 4. Juhuu! Se on oikein riemuvoitto, koska neljäntenä päivänä meidän aivot käyttää jo hyvin ketoaineita ravinteeksi. Ja se on puhtainta ravintoa aivoille. Ja se on sellaista, jota meidän aivot ei yleensä saa, koska me tungetaan sitä hiilaria kehoon 24 tuntia vuorokaudessa. Sen takia se kestää aina monta päivää ennen kuin ne aivot suostuu niitä ketoaineita käyttämään, mutta kun se tapahtuu, niin meidän ajatus kirkastuu veitsen teräväksi ja meillä on miljoona ajatusta ja ideaa ja mieliala on korkea ja saattaa olla suorastaan henkisiä kokemuksia. Ja mun on esimerkiksi vaikea nukahtaa illalla tässä vaiheessa, koska mulle tulee mieleen kirja ja blogeja ja YouTube-videoiden sisältöjä ja mä oon niin kuin loputon idea. Eli nälän tunne on viimeistään sitten tässä kohtaa helpottaa ihmisillä, että ei ole enää oikeastaan semmoinen nälkä. Elämä rupeaa olemaan aika normaalia, että nyt ollaan paastossa ja tää on normaalia. Mä paaston aikana kokkaan edelleen täällä 2-3-4 ateriaa päivässä. Lapsille niin ihan sujuvasti tuossa koko paaston ajan. Kyllä siihen pystyy. Ei se kivaa oo, kun ei saa edes nuolasta sitä lusikkaa, että maistas. Tulkaa maistaa, onko tämä nyt hyvä maustettu oikein, kun ei voi, et sä et voi laittaa mitään suuhun, ei yhtään kaloria. Ja neljäntenä päivänä autofagia on käynnissä. Mun ketoaineet on neljäntenä päivänä yli 6 ja glukoosi reilun 3 kieppeillä. Eli jos 1:1 oli niiden numeroiden luku, jossa syöpäkasvaimet alkoi pienentyä ihan laboratoriokokeissa, ne oli ihmisiä, niin tässä vaiheessa mitä suuremmaksi me saadaan tämä suhdeluku, niin sitä tehokkaammin elimistö nyt syö sieltä kaikkea sitä moskaa pois, mikä sun kehossa on. Siis sun vanhentuneita soluja, sun viottuneita soluja, viottuneita proteiiniketjuja, josta on oikea ilmaisu suomeksi, sun aivoista, jotka on yhdistetty kaikkiin niin kuin muistisairauksiin. Siellä on syöpäsoluja, sanotaan, että syö tosiaan, koska syöpäkasvaimetkin tutkitusti ovat pienentyneet. Ja nämä ei ole mitään semmoista väitettä, vaan nämä kaikki voi PubMedia ja muualle mennä tutkimaan, mikä on se kansainvälinen lääketutkimusten tietokanta. Sieltä löytyy valtavasti tietoa, mitä kaikkea autofagiasta tehdään, koska autofagiasta saatiin lääketietoon Nobel-palkinto 2016, niin sitä on sen jälkeen tutkittu mittavasti. Se on se paaston superherkku, mitä mä metsästän, on autofagia. Ja meille ikääntyville ihmisille, mäkin 52, niin täällä on paljon kaikkea vanhaa, joka mielellään saa syödä pois. Ja se kyllä näkyy sitten paaston jälkeen ihossa ja muualla se uudistunut solukanta. Ja nyt jos joku katsoo, no tuo vanha lehmä kyllä näyttää ihan kulahtaneelta just nyt, niin älkää tämän naamon perusteella päätelkö, miten paasto vaikuttaa ihmiseen, koska mun vesipaasto päättyi 3 päivää sitten, joten mä olen tässä nyt sen syömisprosessin jäljiltä. Eli musta on nyt syöty pois kaikki se, mikä on. Ei kaikki. Herra Jumala, sitä riittää moneen vesipaastoon. Mutta musta on nyt syöty pois kaiken näköistä. Mä en tiedä yhtään, mihin se elimistö on kohdentanut sen autofagian. Sitä ei pysty tietenkään itse mitenkään määrittelemään. Et no niin, haluan, että syöt suoliston pintani nyt ensimmäisenä puhtaaksi, jotta saan suolistoni kuntoon.
Ei, se keho on viisas itse, se tekee sen, minkä se katsoo sun terveyden kannalta kaikista olennaisimmaksi. 4. päivän aikana ja monesti ehkä just enemmän 5., 6., 7. päivä, jos sulla on ollut vaikka polvivaurio jossain vaiheessa elämää, niin saattaa tulla yhtäkkiä tämmöisiä valtavia, että mikä ihme kipu mulla on täällä, ja sit muistaa, että 12-vuotiaana mä kaaduin skeitillä ja mulla täältä meni joku. Mulla esimerkiksi solisluu tuli yhtäkkiä ihan hirveän kipeäksi edellisessä paastossa. Mutta mikä ihme, kun ei mitään ole tehnyt, kun maannut vaan. Ja sitten mä muistin, että se joskus 12-vuotiaana oli raksahtanut, ei mennyt kokonaan poikki, mutta raksahtanut, se oli hirveän kipeä. Eli se korjasi sen, ja siinä solisluussa oli aina semmoinen patti tässä kohtaa. Se patti katosi. Eli kaikkea tämmöistä voi odottaa päivänä 4, ja silloin tämä käy kiehtovaksi, ja sen takia monet, jotka pääsee 4. päivään, päättää jatkaa vielä siihen 5. päivään saadakseen sitä autofagiaa ainakin 1 tai 2 tai 3 päivää. Ja todellakin on yksilöllistä, missä kohtaa se autofagia kenelläkin tulee päälle. Siitä ei ole mitään tapaa mitata tarkalleen, onko autofagia käynnissä, muuta kuin se testi esimerkiksi, missä niitä syöpäsoluja seurattiin. Joo. Eli 4. päivän jälkeen, jos pystyy, niin jatkaa päivään 5. ja siitä päivään 6 ja päivään 7 ihan oman voinnin ja perusterveyden ja oman rasvaprosentin mukaan. Ja sitten onkin aika lopettaa paasto. Sitten alkaakin paaston, voisi tavallaan sanoa, tärkein vaihe. Okei, paastovaihe on tietenkin tärkeä, muuten tämä ei ole paasto. Mutta paaston jälkeinen aika on tärkeä ja se menee monilla ihmisillä ohi. Me ajatellaan, että kun me on onnistuttu kituuttaa ilman ruokaa, niin sit kun saa syödä, niin sit mässätään. Ihan hirveä lukea ihmisten ensimmäinen ateria ja ne on jossain mäkkärissä tai pizzalla tai jossain joulupöydän ääressä vetämässä kaikkea mahdollista. Sä voit todella tuhota paaston vaikutukset tekemällä sen niin sanotun refeeding eli uudelleen syömisvaiheen päin mäntyä, ja sen lisäksi saat itsellesi ihan hirveän huonon olon, koska sun verensokeriarvot lähtee aivan sekavaksi. Eli kun paaston aikana keho syö pois kaikkea huonoa meistä, niin tämä refeeding-prosessi on se, että sinne on nyt syntynyt niitä kantasoluja, joita mä en olisi maininnut tässä vaiheessa. Eli sanotaan, että noin 5. päivän aikana, jotkut sanoo 6. päivän aikana, alkaa syntymään äärimmäisen rakkaita ja ihania kantasoluja. Eli ne on soluja, jotka on täysin vapaita menemään sinne meidän kehossa, missä tarvitaan jotain. Lapsena meillä on kantasoluja pilvin pimein, niitä vaan tulee tietenkin, koska meillä koko ajan kasvaa uutta elimistöä. Mitä vanhemmaksi tuut, se on hyvin nopeasti mun mielestä, lähtee laskemaan kasvujen jälkeen kantasolujen määrä. Ja mitä vanhempi oot, niin kantasolujen saaminen on kyllä niin kuin kiven takana. Paasto on se keino, jolla sä tuut saamaan kantasoluja. Mä rakastan autofagiaa ja mä rakastan kantasoluja. Nämä on ne kaksi asiaa, miksi mä paastoon muun muassa. Eli nyt sun keho refeeding-prosessin aikana alkaa tuottaa kantasoluja. Ihan hulluna. Eli sä haluat antaa parasta mahdollista ravintoa sinne, eikö vaan, että sä teet niinku ihan loistavia soluja ja niillä pystyy tekemään loistavia kudoksia ja mitä ikinä sulle tarvii sinne kehoon tehdä uusia silmäkalvoja ja aivosoluja ja ihokudosta ja luuta ja maksanosia ja bla bla bla. Niin paasto on vaatii niin paljon malttia, paaston jälkeinen syöminen. Se on vaikeampaa kuin paastoaminen. Tämän vuoden paaston perusteella voin sanoa, että se on paljon vaikeampaa. Ja mä epäonnistun paaston jälkeisessä ajassa paljon enemmän kuin paastossa. Eli ihan ensimmäiseksi, koska se suolisto on tyhjentynyt, niin mä lähden korjaamaan suolistoa. Mä oon ottanut glutamiinia, joka on semmoinen jauhe, joka on erittäin hyvä rakentamaan suolistoon uutta pintaa. Mä aloitan sillä, mä sekoitan sitä veteen, mä juon sitä. Mä annan sen olla muutamia tunteja, mä otan uuden annoksen sitä. Ja miettikää, mun paasto on loppu, mä juon jotain valkoista jauhetta. Pikkasen kun vaatii mielenvoimaa, että en ota jotain muuta. Sitten kun mä oon saanut sitä glutamiinia tarpeeksi sinne, mä oon joskus edellisessä paastossa esimerkiksi ottanut luulientä. Että sit mun ensimmäisen päivän ruoka on ollut vain luulientä, mä oon ottanut Biomedin luulientä, sekoittanut siihen inkivääriä, kurkumaa, mustapippuria, suolaa, paljon suolaa, nyt niinku vielä enemmän suolaa kuin paaston aikana, että nyt mä alan tankata. Ja mä oon juonut sitä luulientä, koska sekin on suoliston pinnalle hyvä. Ja
Sen lisäksi mä oon saattanut juoda sitä Plantforcen magnesiumjauhetta. Eli tämmöisiä elektrolyyttejä ja suoliston pintaa parantavia aineita mä oon ottanut ensimmäisen ehkä 8 tunnin ajan. Ja jos olisin kova hermosempi, ottaisin kokonaisen vuorokauden tai jopa 2 jatkaisin luuliämellä ja tällaisella protokollalla. Mutta mulla ei ole hermo kestänyt, vaan sitten mun keho jotenkin, kun se on saanut vähän jotain, niin sitten mä tunnen sen, kun se haluaa niin kuin ravinteita. Sitten se rupeaa pyytämään ravinteita. Ja sitten mä en pysty vastustamaan sitä, että mä saatan ottaa niitä Biomedin vehnänoras-mehukuutioita. Eli ei raakaa vihreitä vielä. Ei mitään pinaattia eikä muuta, koska se suolisto, sun vatsan entsyymit on vähentyneet aika ratkaisevalla tavalla. Sun on hirveän vaikea sulattaa mitään ruokaa. Eli mä otan entsyymejä, semmoisia kapseleita, ruoan mukana. Sitten kun mä ensimmäisen kerran syön jotain, niin mä otan niitä ekat päivät. Sitten ehkä joku 12 tuntia tai muuta, kun mä alan syömään, niin sitten mä oon tehnyt joko siihen luuliemeen lisännyt kasviksia maltillisesti, koska mä en halua myöskään sitä mun ketogeenista perustasoa mun elämässä tuhota sillä, että mä rupean vetämään ihan hirveästi juureksia ja perunaa ja kaikkea sellaista, että mä saan paljon hiilareita, että mä pidän hiilareiden määrän aika maltillisena. Niin kuin hyvin pieniä annoksia, että semmoinen tämmöinen annoskeittoa on oikein loistava siihen alkuun sitten sen 12 tunnin kohdalla, vaikka nämä on kaikki tosi summittaisia nämä tunnit. Ja sen lisäksi mä otin 2 oliivia, eli 2 oliivia muistaakseni, ja sitten mä otin kurpitsan siemen tahnaa. Ja siihen liittyy toinen asia siihen suolistoon, että paitsi mä hoidan sitä suoliston pintaa, niin myöskin parasiitit on semmoinen, mitä suurimmalla osalla meistä valitettavasti löytyy, vaikka me ei ole siitä tietoisia. Niin mä oon syöttänyt sinne suolistoon, jossa ne parasiititkin on omalla tavallaan nääntymässä mahdollisesti, jos niitä on. Jos on, niin hyvähän se on hoitaa tässä, kun niitäkin on näännytetty. Niin mä laitan sinne aineita, joista parasiitit ei tiedetään, että ei tykkää. Ja yksi on kurpitsan siemenet, mutta mä syön sen tahnana, koska mitään pähkinöitä ja sellaisia mä en laita sinne vielä, koska ne on vaikeasti sulavaa. Ja sen lisäksi mä oon tehnyt koiruohoteetä, joka on myös parasiiteille. Ja suoliston pinnan parasiittien lisäksi suolistolle 3. asia on bakteerit. Eli mä hoidan suoliston bakteerit kuntoon. Eli sitten siihen mun ensimmäiseen ateriaan kuuluu myöskin aina joko masu, hapatettu bio... Hetkinen, hapatettu maitohappobakteerijuoma, masu-niminen, niin sitä joku hörppypari siinä. Ja sitten myöskin mikä se on se, hapankaali, mä syön sitä ehkä 2 ruokalusikallista. Eli kaikki määrät tosi maltillisina ja pieninä. Ja kun sä oot sen ekan aterian syönyt, niin sit sä odotat ihan rauhassa, vaikka sun tekisi mieli ruveta ottaa kauheasti lisää vähän mandariinia ja vähän banaania ja vähän sitä ja vähän tätä ja kiivihedelmää ja muuta, niin sit vaan odotat ja katot, että pystyykö sun elimistö oikeasti sulattamaan sitä ruokaa, että sinne ei sitten tule mitään ähkyä. Sitten kun sä tunnet, että se on sulanut, niin sitten pikkuhiljaa joidenkin useampien tuntien päästä, niin sit sä voit ottaa jotain muuta. Mä otan itse kiivihedelmää sen C-vitamiinin takia. Mä otan semmoista tiettyä C-vitamiinivalmisteen liposomimuotoista hyvin vahvaa C-vitamiinia. Mä otan sitä. Mitäs mä oon muuta? Ai niin, ja avokaado. Puolikas avokaado kuuluu siihen mun ensimmäiseen ateriaan, koska se sit sitä rasvan määrää lisää, että pysytään siellä ketogeenisella, lähellä ketogeenista ruokavalioa. Eli avokaadot kuuluu kaikkien näiden ensimmäisten päivien ruokavalioon hyvin vahvassa määrin. Eli ensimmäisenä päivänä hyvin maltillisesti ehkä 1/4 normaalikaloreista, 2 päivänä 1/2 normaalikaloreista ja 3 päivänä voi syödä lähelle normaalia kaloreita. Ja jos on lihansyöjä, niin sanotaan, että 3 päivänä voi ottaa maltillisia määriä lihaa ja ottaisin niitä entsyymejä siihen mukaan kanssa. Ja koko ajan elektrolyyteistä pitää huolta. Eli silloin 2 päivänä jo voi ottaa esimerkiksi just vihreitä, pinaattia ja muuta, mutta pureskeleminen on tärkeää. Kaikki nämä ateriat, mitä sä syöt pureskelemaan, pureskelet 20 kertaa vähintään, koska se ruoan sulatus ja ne entsyymit alkaa suussa jo, jotta se vatsan työ helpottuu. Jos sulla on jotain allergioita, niin sä voit paastolla tutkia sitä, koska kun sä saat monen päivän aikana täysin tyhjäksi itsesi, niin sit lisäämällä, jos sä vaikka epäilet pähkinäallergiaa, niin kuin mä
on pikkasen epäily itse, niin älä ota niitä pähkinöitä ensin ja katso, että pystytkö sä menemään useamman päivän ilman pähkinöitä, eikä tule minkälaista niin vaikka ihottumaa tai jotain muuta. Ja sitten kun sä otat ekan kerran pähkinöitä, niin tulee, niin sittenhän se jäi kiinni. Ne oli ne pähkinät. Ja niin kuin alussa sanoin, niin paaston tekeminen on simppeliä, kun se on vaan sitä, että juodaan tätä vettä. Eli se ei ole vaikeeta, mutta se, että tekee sen optimaalisesti ja sinänsä kituuttamistilasta ottaa kaikki hyödyt irti, niin kannattaa perehtyä ja tsekata lääkäriltä tai muilta, että sopiiko se sinulle. Mä en luonnollisesti voi antaa, mulla on tullut kysymyksiä, että sopiiko, jos on kilpirauhasongelmia tai diabetes kakkosta tai muuta. Mä en luonnollisesti voi antaa minkälaisia neuvoja sellaiseen, koska mä en tiedä ja mä en ole lääkäri ja mä en voi ottaa vastuuta sellaisista asioista. Sen lisäksi, että puhuisin lääkärille, jotka ei kaikki ole todellakaan perehtyneet paastoon, koska se nyt ei kuulu millään tavalla lääkärin koulutukseen, niin tutkisin itse vaikka PubMed-lähteistä sitä omaa taudinkuvaa. Ja sen jälkeen, kun olet itse perehtynyt, niin sitten tarkistat myös lääkärisi kanssa sen oman tietosi, että oletko ymmärtänyt asiat oikein ja voisiko hän vahvistaa ja tukea sinua siinä paastossa. Ja kannattaa pyytää ystäviä mukaan. Ensimmäisen paaston vedin yksin tämän toisen kaverin kanssa, niin oli tosi kiva. Hänellä oli myös tämä mittari, niin me vertailtiin lukemia ja jotenkin kannattaa tsempata kaveria ja pyytää sellaista tukea jostain. Ja yksi, mikä auttaa mua aina paastossa pysymisessä, on se, että mä seuraan näitä tiettyjä paastoon perehtyneitä tahoja, lääkäreitä, ja heiltä tulee päivittäin videoita, ja mä seuraan kaikkea niitä hyötyjä, mitä he jakaa paastosta, joka sitten inspiroi mua joka päivästä toiseen jatkamaan sitä paastoa. Ja ei muuta kuin tsemppiä, jos päätät kokeilla paastoa. Laita ehdottomasti tuonne alas kommentteihin, jos paastosit, miltä se tuntui, minkälaisia mahdollisia vastoinkäymisiä tuli. Te voitte tuolla alla tsempata toisianne. Jakaa kokemuksia ja vinkkejä myös siihen refeeding-prosessiin liittyen. Ja laittakaa sinne ne kysymykset, jotka jäi tässä nyt mahdollisesti vastaamatta, niin mä yritän vastailla sinne alas. Ja jos sulla on semmoista tietoa, mitä mä en huomannut jakaa, tai haluat korjata jotain, mitä sanoin, niin ehdottomasti laita sinne alas. Ja muutain haluan sanoa, että paasto on hyvin luonnollinen, kehon normaali olotila, ja annetaan sille mahdollisuus tehdä se, mihin se on suunniteltu. Eli sen lisäksi keho osaa ihan itse rakentaa itseään, se osaa myös puhdistaa ja korjata itseään. Meidän pitää vaan antaa sille tauko tehdä. Kiitos kun kuuntelit.